terve kaikille. Minä olen Danilo, Dani Glotta Traveler, ja nyt olen Suomessa ystävien kanssa. Ja nyt menemme kaville. Ja tämä kaupunki on pieni, mutta oikein kaunis. Tässä on... voi heitä vatten po finska? Vesi. Monta vesi, joo. Piiden paljon tästä. Ja nyt menemme kaville. Ja sitten menemme katsotaan... en minä tiedä suomeksi. Camilla, anteeksi. Mitä katsomaan? Me mennään kahville. Sitten menemme... Sitten menemme sinne lohitehtaalle. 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 Lohitehtaalle, okei. Yömme kaville Crazy Catissa. Halusin suomalainen kaviar. Kaviar. We don't have anything like that. Kahvi. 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 Anteeksi. Kahvi. Tavallinen. Suomalainen kahvi. Kiitos. Yksi kahvi vaan. Yksi. Okei. Jag har pratat på svenska, inte bra. Ja, nytt åt en kavin. Pöten. Hej Christian. Hej sa. Mitä kuulu? Mitä kuulu? Kuulu venne. Joo. Me otamme kavin pöytään nyt. Kiitos paljon. Suomalainen sokeri. Suomalainen lusikka. Minä otan vähän yksi, koska minulla on kamera nyt. Ja nyt minä menen pöytään. Christian, mitä sinä teet täällä? Respondi, ei mitään. Ei mitään. Joo, tänne on oikein suomalainen. Ops. Suomalainen kaavi on parempi italialainen kaavi. Pidätkö suomalainen kaavista? Onko se laktoosi nolla? Laktoositon. Hyvä. Vadelman kanssa. Vadelman kanssa. Mikä sinun unelmasi on? Tämä on minun. Suomen kielen hyvin puhuminen. Bra. Hyvä. Tämä on kirjasto. Oikein kaunis kirjasto. Jättesvampa. Är det en giftiga svampar? I don't know. Det ser ut som velvet, sammet. I wouldn't touch them in case it spores or something. Nej, jag ska inte. Jag ska bara titta. Nej. Tror du det är pizza? Jo, vi kunde sätta ingredienser på det, kanske det är gott. Ja, precis. Nej, bättre inte. Nej, bättre inte jag. Siamo a Kristinestad, questa è la chiesa principale. Kristinestad è una cittadina molto piccola della Finlandia occidentale, dove si parla soprattutto lo svedese. Più o meno il 60% della popolazione parla svedese e il restante 40% finnico. Nyt kävelimme auton ja sitten menemme katsoa firma. Firman. Paikka on nimeltä Skaftung. By the sea. By the sea. Lähellä merta. Merta. Katso merta. Just joo. Tälle. Eli sun joo, Patrick, autossa. Se on mun ranjo, se on ranjo. Missä? Oltati. Missä on? Oltati. Dove? Mä dove? Oltati. Eli sun autossa. Joo. Ja tässä teillä on suomalaista leipää. Tämä on tomaatti. Tomaatin kanssa.
Tuoksuu todella hyvää. Ja tämä on sieltä ravintolasta Nilsjö. Kuinka paljon leipää sinulla on? Viisi. Hyvää päivää! Hyvää päivää! Missä sinä on nyt? Mä olen kotona. Kotona. Mä teen ruokaa. Wow! Oh. Oikein kaunis. Menemme ostamaan kalaa. Kävi tjöpää teijo. Ja nyt sinä olet videossa. Koska tämä videossa minä vähän puhun suomea. Ostamme perunata. 4 euroa per posa. Ei voi jo jättänyt yhteen. Ei voi jo fäsk. Kalliita perunoita. Kalliita. Tämäkin kalliiksi, mutta oikein hyvin. Oggi vi faccio vedere un allevamento di salmoni in Finlandia. Anteeksi, mutta nyt minun täytyy puhua ruotsia. Joo, anteeksi. Vad heter du? Stig. Trevligt att träffas. Detsamma. Detsamma. Det är första gången i mitt liv att jag ser en laxodling. Ja, fiskodling, laxodling. Ja. Då måste vi gå ut dit och ta lite foder med och kasta i vattnet så ni får se när fisken hoppar också. Okej. Okay. Första året, kanske runt 80-talet. I början på 80-talet, riktigt första åren kanske var in på 70 vi började redan. Första åren i 80, då har vi redan lite mera fiskar. Vi provar först här på land. Jaha. Med någon odling här på land, men så blev det kassodling då. Så. Var det här tänkt som en odlingsplats då? Ja, den här bassängen är för vinterförvaring. I oktober, november, då fyller vi den här med 70-80 ton fisk. Vad heter det på svenska, den här maskinen? Rökugn. Och hur länge ska laxen stanna där? Ja, det beror på. Det där kallrökta, 9 timmar. Varmrök, 2 timmar. Och titta. Det är en tång som ska skivas imorgon mitt i. Ja, det var 9 timmar i ugnen. Smoke today. Du ska skiva dig imorgon. Ja, de måste stå över natten. Det är bättre för fisken. Här har jag nog gravat sik, men det här ska skivas imorgon mitt i gravat sik. Se dem med salt på. Hur gör du gravat lax? Jag strör salt på bara, havsalt på bara. Hur länge? I 45 timmar. Och sen kan du förpacka det? Ja, eller skiva. Liksom du har där. Det här är en maskin som vi lägger filén på. Så börjar de gå den här. Emot det här. Och så skivar det sönder med små just i tunna skivor. Får du komma och titta? Ja. Här finns där är gravad lax. Ska jag det här? Det är kallrökt lax. Det är kallrök, men den här kallröken, han är skivade. Hej Danny, vad tänkte du göra? Hej! Jag köpte lite lax, bara lite. Det är för att, vad du? Jag tycker om laxen och en stycke i Italien kostar typ 30 euro. Och här är det bättre och det kostar mindre. Så jag köpte lite lax som jag ska
skänka till mina vänner och ska ha i Italien. Okej. Okay. Det ser bra ut. Tack så mycket. Det var jätteintressant. Ja, du skulle måste vara här när vi jobbar, så ska du få se. Det är bara lite opasslig tid på kvällen. Det ska vara på dagen, vet du, när vi jobbar här. Ja, just det. Hej då! Tack ska ni ha, hej då! Hej då! Oikein mielenkiintoista. Nyt menemme kotiin. Minä ostin 4 kiloa 500 grammia kalaa. Hyvää iltaa, Isabella! Mitä se on? Tämä on kalaa. Tosi hyvää. Mutta sinä ei yö lasagne meidän kanssa. Nähdään. Tämä video suomeksi oli failed. Oi. Joo. Next time. Joo, ehkä. Me rakastamme sinua. Nyt olemme Vaasassa, josta minä pidän paljon. Vaasassa asuvat minun ruotsisuomalaisia ystäviä. Nyt olemme kotona. Minä syödän tämä sandwich. Tässä on lasagne al pesto, joka ovat oikein hyvä italialainen ruoka. Christian, terve! Ciao! Terve! Terve! Milloin me syömme lasagnata? Quando mangiamo le lasagne? Adesso. Teemme un lasagne al pesto. Sono secchissime. Ja lasagnassa on pesto, italianen pesto, pasta, giusto, bechamel. Christian, tätin lasagnata. Tätin lasagna. Lasagna al pesto on tyypillinen. Italialainen ruoka. Tämä on lasagne al pesto. Si. Fantastilainen lasagne al pesto italialainen. Kyllä. Okei. Tämä oli minun päivä suomeksi. Minä luulen, että kaikki ymmärtävät minä. Nähdään kaikille. Ciao, ciao. Ciao.